Sunnuntaina kuultiin viikonlopun pysäyttävin uutinen. Valko-Venäjällä pitkään jatkunut kuohunta sai uusimman synkän käänteen, kun oppositiopolitiikkoa kuljettanut lentokone pakotettiin laskeutumaan, jotta siinä matkustanut poliitikko saatiin pidätetyksi. Pelkästään jos se, että oppositiopolitiikkoja pidätetään hallitsijoiden toimesta, niin sen tulisi herättää vakavia huolia missä kaikissa. Kun se tehdään pakottamalla kansainvälinen lento hätälaskuun tulisi meidän olla vielä enemmän huolissaan, ja kun se tehdään vieläpä Euroopan maassa, jonka pääkaupunki on vain 700 kilometrin päässä Helsingistä, herää kysymys, että miten tämä on ylipäätään edes mahdollista. Valko-Venäjän tilanne on jatkanut vaarallista kulkuaan jo pitkään ja tällä videolla mä käyn lyhyesti läpi, että mistä tässä maan tilanteessa oikein on kyse, mitä siellä tapahtuu ja miten siihen pitäisi reagoida. Jos sua kiinnostaa politiikka, mutta se tuntuu välillä liian vaikeasti ymmärrettävältä, niin pistä tämä kanava tilaukseen. Mun nimi on Sebastian Tynkkynen ja on kansanedustaja, mutta mulla on tapana tehdä videoita, jossa avaan asiat niin selvästi, että yhtä yksinkertainen ihminen kuin minä ymmärtää ne. Ja sitten mennään asiaan. Jos diktatuurien ajateltiin jo vuosia sitten hävinneen Euroopasta, niin on syytä pysähtyä katsomaan asiaa uudelleen valko näkökulmasta. Siitä saakka, kun valko presidentin virka on perustettu vuonna 1994, on sitä pitänyt väkivaltassa otteessaan Aleksander Lukashenka. Tämä tyyppi on hallinnut maata tavalla, joka on kaukana demokraattisen valtion toimintaperiaatteesta. Muut valtiot ja useat eri toimijat on olleet huolissaan valko tilanteesta jo pitkään, joskaan ei aina ehkä riittävällä tavalla. Tässä on ehkä sorruttu liikaa aatteleen, että Lukashenka on historiallinen jäänni, joka lopulta väistyy ja demokratia voittaisi kuittestään. Kuitenkin viimeistään elokuussa 2020 käytyjen presidentinvaalien jälkeen alkaneiden tapahtumien seurauksena tämä on osoittautunut mitä petollisimmaksi ja virheellisimmäksi ajattelutamaksi. Kellekään ei enää voi olla epäselevää nämä maassa tapahtuvat ihmisoikeusrikkomukset ja demokratian polkemiset, eikä se, että vallan kahvassa roikkuva diktaattori ei halua luopua vallasta. Kansalaiset ollaan valmiita vaikka pieksemään ja laittamaan telekien taakse, jotta oma asema ei vaarantuisi. Valko-Venäjällä ei ole ollut vappaita vaaleja vuosikymmeniin, eikä sellaisia nähty myöskään elokuussa 2020. Vallanpitäjiin tyytymätön kansa on noussut protesteihin aiemminkin, mutta nyt protestien kokoluokka ja voima on yllättänyt kaikki aiemmat. Valko-Venäjällä nähty liikehintä lähti kehittymään jo paljon ennen varsinaisia elokuussa järjestettyjä vaaleja. Mitä silloin tapahtui? Joillekin saattaa olla tuttu nimi Valko-Venäjän oppositiojohtaja Svetlana ja joka vieraili Suomessakin viime maaliskuussa. Monelle saattaa kuitenkin tulla yllätyksenä ne vaiheet, joiden seurauksena tämä Svetlana Tsihanouskaja pääty kansan suosikiksi tai ylipäätään presidenttiehokkaaksi. Alun perin Valko-Venäjän presidenttikisaan oli lähössä Svetlana Tsihanouskajan mies, Sharhei Tsihanouski. Hän on demokratia-aktivisti ja tubettaja, joka teki aktiivisesti videoita, jossa kritisoi vallassa ollutta presidenttiä. Kun joku maa menee epäterveeseen suuntaan, niin vallan vahtikoirasta eli valtamediasta tuleekin hallitsijoiden sylikoira kriittisen journalismin sijaan. Silloin valtamedia onkin yksipuolista propagandaa vallanpitäjien hyväksi. Tällöin some on käytännössä ainut mahdollisuus saada ilmoille kriittistä ääntä vallanpitäjää kohtaan, joskin tämän vuoksi seuraavaksi myös somea yritetään alkaa sensuroida. Mielenkiintoisena sivuhuomiona sanoisin, että vaikka valko ja Suomen tilannetta ei voi verrata keskenään mitenkään vakavuustasolta, niin se johtopäätös on kuitenkin helppo tehdä, että Suomessa media on uutisoinut hyvin kiltisti punavihreästä hallituksesta ja toisaalta selkeästi inho perussuomalaisia kohtaan paistaa läpi. Tällainen ilmapiiri ei ole terve ja se ruokkii ulkoparlamentaarista toimintaa, kuten vaikka sitä, että meidän puolueen vaalimainokset on jatkuvan ilkivallan kohteena verrattuna muihin puolueisiin. Vasemmistolaiset myös arvostelevat siitä, että teen YouTubeen nykyisiä vallanpitäjiä arvostelevia videoita, mutta mä en todellakaan aio lopettaa, koska terveessä demokratiassa saa esittää vaihtoehtoja kokemalleen väärälle politiikalle. Vaikka on saanut sananvapaustuomioita, niin mä oon vieläkään passitettu vankilaan, toisin kuin tätä valko-venäläistä tupettajaa, Sharhei Tsihanouskia, jonka osallistuminen vaaleihin sitä kautta estettiin. Halusin tuoda tämän näkökulman esiin siksi, että asioista ei kannata olla huolissaan vasta silloin, kun väärä kehitys on jatkunut mahottomaan tilanteeseen saakka, koska silloin asioita on paljon vaikeampi korjata. Myös silloin kannattaa pitää ääntä, kun pienemmässä mittakaavassa havaitaan ongelmia ja niitä löytyy Suomestakin sananvapaueja ja opposition toimintamahdollisuuksien osalta. Mennään takaisin Valko -Venäjälle. Nykyinen istuva presidentti Lukashenka näki siis tämän edellä mainitsemani tubettajan uhkana ja tekaistujen syytteiden voimin vangitsi tämän kansan suosiota nauttineen miehen. Aiemmin politiikan ulkopuolelta ollut puoliso Svetlana kuitenkin päätti lähteä jatkaan miehensä työtä. Lukashenka ei uskonut politiikan ulkopuolelta tulleella kotiäillä olevan mahdollisuuksia, joten hän antoi tämän asettua eholle. Kansa kuitenkin asettu sankoin joukoin tukemaan uutta ehokasta maan presidentiksi. Maan heikko taloustilanne ja epäonnistuneet koronatoimet oli kasvattanut kansan tyytymättömyyttä entisestään. Vaalien viralliset tulokset kertoi Lukashenkan voittaneen vaalit tuttuun tapaan ylivoimaisesti 80 prosentin kannatuksella eikä ketään suostunut väistymään. Esimerkiksi Yhdysvallat ja EU ei kuitenkaan tunnustanut Lukashenkkaa maan lailliseksi presidentiksi, vedoten juurikin vaalien vilpillisyyteen. Pian vaalien jälkeen julkisuuteen vuoti esimerkiksi ääninauha, jossa vaalityöntekijöitä painostettiin peukaloimaan tulosta Lukashenkan hyväksi. Vaalitulosta ei hyväksyneet muut maat eikä sitä hyväksynyt myöskään valko kansa. Valeen jälkeen nähtiinkin valtavia protesteja. Pääkaupunki Minskin kaduilla raportoitiin olla jopa 200 000 mielenosoittajaa vaatimassa Lukashenkan väistymistä. Jotain mittaluokasta kertoo se, että se vastaa samaa kuin jos kolmasosa helsinkiläisistä tai kaikki oululaiset pakkautuisi Helsingin ydinkeskustaan osoittaa mieltä valko voimakasta reaktiota seurasi ikävä kyllä Lukashenkan voimakas reaktio. Hän ei nähny muuta ratkaisua kuin ottaa maa yhä tiukempaa otteeseen ja tukahuttaa mielenosoitukset väkivallalla ja vangitsemisilla. On tarpeellista korostaa, että voiman käyttö ei ole siis ollut tavallista joukkojen hallintaa, vaan kyseessä on ollut raakaa ja systemaattista väkivaltaa. Pidätettyjä mielenosoittajia kuskataan pidätyskeskuksiin, joissa heihin kohdistetaan rajoa väkivaltaa ja kidutusta. Tuhansia valko on pidätetty ja tuhannet on myöskin loukkaantuneet hallinnon väkivallan seurauksena. Ihmisenkien menetyksiltäkään ei ole vältetty. Tarkkaa tietoa luvuista on hankala saaja, sillä melko pian vaalien jälkeen maahan ei ole päästetty enää toimittajia. Suurimmat Mielenosoitukset on syksyn jälkeen nyt laantuneet, mutta tilanteeseen ei ole löytynyt edelleenkään ratkaisua. Kadut on ehkä tyhjennetty väkivalloin, mutta oppositia ei ole hävinnyt mihinkään. Pattitilanteeseen kaivataan niin valkovenäläisten kuin kansainvälisen yhteisenkin toimesta ratkaisua, joka siirtäisi Lukashenkan vihdoin syrjään. Niin kauan kuin tätä ei kuitenkaan saa ja aikaan, vaikuttaa Lukashenka jatkavan valitsemallaan väkivallan, kontrollin ja pelottelun tiellä. Viimeisin osoitus Lukashenkan järkyttävistä toimista saatiin nyt, kun lentoyhtiö Ryanairin kone pakotettiin hätälaskuun valko -Venäjälle. Tämä siis tehtiin vain siksi, että koneessa ollut 26-vuotias oppositiopolitiikko Roman Protasevich saatiin vangituksi. Kone oli matkalla Kreikan Ateenasta liettua Vilnaan, mutta se määrättiin uutisonnin perusteella laskeutumaan hävittäjän saattelemana valko pääkaupunkiin Minskiin. Tämä hätälasku pakotettiin tekaistun pommiuhan verukkeella ja määräyksen uutisoitiin tulleen suoraan Lukashenkalta. Lentokoneessa ollut oppositiopolitiikko on ollut oppositiojohtaja Chihan Ouskajan tavoin maanpaossa, sillä heidän ei ole mahdollista asua Lukashenkan kontrolloimassa kotimaassaan. Istuvan presidentin häikäile, häikäile, häikäilemättömät toimet ja väkivallan teot on ylittänyt kaikkien ymmärryksen jo pitkään. Lukashenka on terrorisoinut omaa kansaansa, mutta nyt sen terrorisointi on levennyt ennennäkemättömille alueille. Nyt häikäilemättömiä toimia on ulotettu siis jo kansainväliseen lentoliikenteeseen, jossa matkustajana on kansalaisia ympäri maailmaa. Lentoliikenteen sääntöjä ja matkustajien turvallisuutta on laiminlyöty, jotta Lukashenka on taas saanut yhden oppositiopolitiikon passitettua telkien taakse. Toimet on aivan käsittämättömiä, eikä tällaisen voida enää antaa jatkua. Nyt punnitaankin se, että kuinka vahva ja kykenevä Euroopan unioni todella on tässä asiassa. Suomessa usein mainostetaan EUta arvoyhteisönä, jonka vuoksi Suomen pitäisi maksaa kaikki mahdolliset laskut, mitä meitä laitetaan toisten puolesta maksaa. EUn elpymispaketin puolustelu oli tästä hyvä esimerkki, mutta arvoyhteisö ei voi tarkoittaa keskinäistä hyveposeeraamista, vaan tekoja. Viimeksi EUssa oltiin haudan hiljaa, kun Espanja laittoi katalonialaisia poliitikkoja telkien taakse, mikä on aivan ennen oikeusvaltiossa ja vieläpä vaalien yhteydessä. Kun aina vedotaan siihen, että EU on toimijana vahvempi kuin yksittäiset valtiot, olisikin nyt syytä odottaa konkreettisia osoituksia tästä. valko kansaa ei lohduta ne juhlapuheet, että yhtenäinen EU on valko kansan puolella. EU on osoitettava, että se kykenee tarvittaviin toimiin, jotta ihmisoikeusloukkauksiin ja kansainvälisten sääntöjen rikkomuksiin todella puututaan. Joku perussuomalaisten EU-politiikkaa tuntematon saattaa tässä välissä huutaa, että miksi te nyt huudatte EUta apuun, kun kritisoitte sitä niin paljon. Jos tutustuu meidän linjaan, niin tietää, että me ei haluta unionin tekevän sellaisia asioita, jotka sen jäsenmaat pystyy tekemään itse, kuten esimerkiksi kantaa verot, elvyttämään ja niin edelleen. Sen sijaan juuri niissä asioissa, missä oikeasti on välttämätöntä saada isot hartiat, on sitä, minkälainen EU meidän mielestä pitäisi olla, eli eri valtioiden yhteistyöelin. Ei Suomi ole Euroopan kokoinen kansainvälisen politiikan toimija, joka voisi puuttua yksin tuon valko diktaattorin toimiin, vaan tässä nimenomaan tarvitaan unionin yhteisrintamaa. EU-tahan nimenomaan perustellaan rauhan projektina, mutta on ihan käsittämätöntä, jos se ei nimenomaan pysty sitä olemaan, vaan operoi kaikenlaisissa muissa epäolennaisissa, aiheuttaa kitkaa jäsenmaiden välille, kuten elpymispaketin kautta rahansiirtelyssä maiden välillä. EU ei voi sulkea silmiään, kun Euroopassa tapahtuu jotain näin häikäilemätöntä. EU ei voi vaan suojella omaa nahkaansa ja pyrkiä esittämään huolestunutta. EU pitää olla konkreettisesti kykenevä puolustamaan niitä oikeusvaltion, demokratian ja ihmisoikeuksiin pohjautuvia arvoja myös tässä tapauksessa, kun niiden arvojen päälle syljetään keskellä Eurooppaa väkivaltaisen hallitsijan toimesta. Nyt on asetettava sellaisia pakotteita, jotka todella iskee Lukashenkaan vastaan. Nyt pitää saada aikaan sellaisia pakotteita, jotka kohdistuvat koko Lukashenkan lähipiiriin ja hänen itseensä. Ja sen lisäksi, siellä missä pakotteita on mahdollista kiristää, niitä tulee myös kiristää. EU on myös. Tehtävä kaikkensa, jotta ihmisoikeusrikkomukset ei jää pimentoon. Me ollaan huolestuttavassa tilanteessa, jos Lukashenkan väkivaltakoneisto voi jatkaa toimiaan luottain siihen, että rikkomuksista ei joudu koskaan vastuuseen ja ihmisiä saa sortaa ja tappaa pysyäkseen vallassa.